Siis toi on sun lapsi ja se vauvajulkis. Joo, siis mä voin kyllä selittää. Eli mä oon niin superjulkis, sit mä olin silleen yhden superjulkiksen kanssa. Niin sit meillä on super vauvajulkis. Okei, mut mihin se katos? Yritäs nyt jaksaa, oot lähetyksessä. Okei, mut mä haluun tutin. Hei kulta, ei nyt. Suorassa lähetyksessä. Hätätapaus! Telkkarissa on hätätapaus! No älä nyt välitä siitä. Okei. Sulla on roska silmässä. Oh my, hei meikkaaja. Okei, hänet poissa, jos tuo vauvajulkis. Miss mami on? Se lähti. Okei. Nyt mä haastattelen sua. Okei. Kauan sä oot ollut vauvajulkis? Mun silmä! Niin, toi oli mami. Mut mä oon ollut niin kauan kun mä oon elänyt. Eli en mä tiedä pitääkö se äipat, kun se tulee takas. Okei. No, mitäs tykkäät tosta vauvajulkissuutta? Se tää on tosi ehkoa, mut mä oon kyllä haukuttu pullamaniksi. No sä kyllä oot. Ja mä pelkin. Mä häpeän itseäni. Televisio. Tuliskin hävetä. Mulla kerrosta sieltä. Mutta Maikka, se pitää tästä jotain. Mä tarkoitin, että sun pitää itkeä. Äiti! Älä onko. Sen turpa on rikittä. Et yhtään välitä Sallasta pammusta. Nyt mä sain sen raskaan silmästä. Tutsi, itkettääks yhtään? Tanninna lapsis, oh my god! Mitä? Onks sä sit niinku mun ruunaitsapuoli? Mitä? No way! Okei. Meidän piti kyllä juontaa tätä ohjelmaa. Ai niin. Niin, Roosalta tuli kommentti, että se on tosi ihku. Ja että sen mielestä Mikko on Mikko. Se on muuten hirveen vaikea nimi. Mut se on tosi nätti. Niin. Se on tosi hotti, mä Niin. nätti. Se on niinku, se on ihan sairaan hyvä juontaja. Niin, jatkaa! Niin, et Mikki on ihan sairaan hyvä juontaja ja se on tosi hot. Kiitti Roosa sun kommentista. Vai mä en enää muista sun nikiä, mut ihan sama. Mitä sä krajat? Tule tähän näytölle! Sä Okei. oot ihan minas koko ajan. Äijä. Siis toi on vähän aloittelija vielä, eipä tässä muuta. Hei, tää on muuten, niin, ja tää on muuten nimetty uudestaan tää meidän chatti. Nyt tää on niinku turvachatti. Siis, et sä kertonut mulle mitään. Siis en, mutta toi meidän ohjaaja Marko, joka on tuolla terassilla hottailemassa. Hei, tossa on muuten tosi kiva mainos. Siis kattokaa. Siis vähän Se laittoi sinne mandariinit, vitsi jännää. Niin ja siis oikeesti Kassi mäkin haluan. OMG, toi oli niin viimeistä muotia huutoa. Ja nyt, siis mä oon nähnyt tää ennenkin, kun me jännitetään sitä niinku taas sitä jääkiekkomatsia ja se oli niin oikeesti tiukka. Niin, että se oli ei ihan Suomi sairaan. hävin oikeesti 20. Niin, oikeesti se oli ihan sairaajana ihan loppuun Mut nyt asti. se hei tulee. Joo. Niin. Siis ihan just Niin, siis ihan just. niin. Siis oikeesti miettikää. OMG. Ne johtava 8 pisteen, se oli 9-1. Niin, ja sinne voitti olla aika Ja hämmentävä. nyt noin niinku tuulettaa tuolla, että aika lol, ne oli tyyli jotain No venäläisiä.
Mut siis mihin se sun vauvas lähti? Niin, no se meni päikkäreille, se on kyllä aika nuuti. Mut niin, hei, nyt Lilja Possulta on tullut kommentti. Mikki on tosi cool. OMG, sä oot tosi cool. Mä oon kyllä ihan super ja yper cool. Niin, mut noi katsojat ei tajuu. Niin, No joo. hei mua saa kans kehuu. No, miksi sua nyt kehuttais? En tiedä, mä oon tässä vätäläinen. No joo, mut tää nyt loppuu. Heippa! Moikka! Hei! Hei, älä tuu tänne! Sari, mutta mä luulen, että nyt tulee pikku kakkonen. Ei, mä oon Mikki ja Mary! Moikka! Ring, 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 ring. Venä tai kuvakka vielä. Eiku... Joo. Sä voit kyllä puhua. Okei. Kiitos äiti! Ring, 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 ring. Banana phone. Taas tippulunta. Haluatko sä muuten, no nyt tää tulee videolla, mutta ihan sama. Niin haluatko sä tehdä Mikistä videon? Joo. Mä en oikein tehdä näitä otteja. Jep. Keppi ei näy ollenkaan. Liukasta. Haluatko sä kans tehdä jonkun hienon lopetuksen? Ravi. Phone is calling. Haittaaks? Haluatko vastaa? Stop it. Ravi. Piti ottaa se kiinni. Stop it. Mikki. Mikki. Tähän. No se itekin kuuluu. Ai niin joo, kun ei tarvinnut ottaa kiinni. Ding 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 ding. Ok. Eli siis tuota oikein hirveästä. Hyvä Mikki, juu, tuit. Se on ihan Päivälööt. Päävinossa, oh no.
Poikitus. Banana phone. Ring ring